No niin, yritetäänpä tehdä pikku video selvennys Kickstartin asennuksesta. Eli minkä takia saadaan helpommin toi kytkin koppa paikalleen. Sieltä ensinnäkin otetaan huomioon, että täällä on tämmönen kiilamainen osa, mikä poistaa ton vedon päältä silloin kun kone käy. Ja siihen, mikä yleensä pyssää toi asentaminen, niin ottaa toi kiinni sen toppariruuviin, mikä on täällä. Ja yläpuolta katsottuna tossa. Eli väännetään tää ruuvi täältä auki. Noin. Sitten. Oho. Meinais tulla tonne pieni asennushärrä. Pieni hetki, otetaanpas Noin. Purkki tonne alle. Sitten otetaan toi koppa. Ja pistetään paikalleen. Oho. Nyt taisi lähteä rattaa kävelemään niin pahasti, että saanko mä... Oho. Noin. Se oli siellä. Sitten mä saan kuvattua sitten kameran tollain leuan alla. Otetaan tongillakin käynnistyspolkimesta. Ops. Käännetään käynnistyspolkimesta. Noin. Saadaan toi pysyyn tuolla. Sitten väännetään toi ruuvi kiinni. Noin. Se olisi siinä. Noin helppo. Paitsi kuvatessa. Morjens!